JYP voitti viime kaudella sensaatiomaisella tavalla CHL. Seura on ollut kestomenestyä myös kymmenisen vuotta kotoisessa liigassa. Mennään vähän selvittelemään, mikä on JYPin menestysresepti. Käydään aivan alkajaisiksi selvittämässä, mikä merkitys CHL:llä on JYPin kokonaistoiminnalle. Kysyn asiaa urheilujohtaja Jukka Holtarilta. Se on kasvavana ilmiönä ollut koko ajan tärkeämpi ja tärkeämpi. Sarja kehittyy ja JYP on saanut siitä paljon irti. Me on pelattu paljon CHL-pelejä, taitaa olla kolmanneksi eniten Euroopassa. Ja sitä kautta me saadaan koko ajan niin kuin mittatikkua itsellemme. Jos halutaan olla Euroopan huippua, niin ei sen parempaa testiajorataa löydy, kun painaa siellä pitkin Eurooppaa. Lisäksi se on värikästä ja hauskaa. Uusi päävalmentaja nimettiin omista riveistä JYPissä. Onko kyse oman identiteetin vaalimisesta? Avaa hieman perusteita ja päävalmentajan tätä valintaprosessia. Pakkomielessä ei ole, että JYP valitsee omista leireistä, mutta se on ollut mukava etuoikeus, jos omista leireistä löytyy oikeasti kilpailukykyistä kandidaattia, niin JYP on kautta aikojen arvostanut myös sitä. Lauri Merikivi täyttää paljon niitä kriteerejä, mitä JYPissä valmentajalta odotetaan. Niin, mennään sitten itse päävalmentaja Merikiven pakeille. Kysytään häneltä, mitä on jypiläisyyden kovin ydin? No kyllä mun mielestä se on niissä ihmisissä, ketä täällä on. Et se, mitä tässä nyt on lyhyen ajan sisällä näihin ihmisiin tutustunut ja nähnyt toimintaa, niin se, että tämä merkkaa näille ihmisille tosi paljon. Että tämä ei ole heille pelkästään työpaikka, vaan että täällä on isompi merkitys ja että ihmiset aidosti välittää tästä jutusta ja tästä seurasta. Ja jos taas miettii sitten niinku pelaajia, että miten se näkyy pelaajiin, niin kyllähän se tuo siihen kuitenkin sitä työmoraalia ja semmoista sitoutuneisuutta tämän joukkueen eteen toimimisessa. Että mun mielestä rakentuu hyvin pitkälti siitä. Näin analyytikon silmin näyttää, että pelaatte suht samalla lailla kuin viime kaudella JYP pelasi voittaessaan CHL-mestaruuden. Onko tämä tietoinen valinta, että pelitapa on suurin piirtein sama? No, tietoinen valinta on se, että me koitetaan rakentaa tälle joukkueelle paras mahdollinen pelitapa ja semmoinen pelitapa, missä tämän joukkueen pelaajat saisi ne parhaat puolet esiin. Ja samallahan totta kai meidän pitää vastata siihen kansainvälisen pelin vaatimuksiin, että se pelitapa on mukautuvaa, että me pystytään pienillä säädöillä samoista rakenteista tekemään peliä erilaisia joukkueita vastaan. Ja se, että onko se sama mitä viime vuonna, niin siihen mun on vaikea sanoa. Mä en hirveästi seurannut viime vuoden CHL-pelejä. Entä miten kokenut pelaaja kokee suomalaisten seurojen ja yksilöiden iskukyvyn suhteessa eurooppalaisen jääkiekkoilun muuhun kärkeen? Kyllä se just on niin laajentunut ja tasottunut paljon, että tuolta just Sveitsi, Saksa, taso on noussut kovasti. Ja nyt alkaa olla kovia joukkoja joka lohkossa, että se lohkosta jatkoon pääsy vaatii kyllä jo hyvää onnistumista. Ja että tasasta, mikä on mun mielestä hienoa, että se on tullut tasaisemmaksi ja tiukkoja pelejä tulee heti. Tunteeko sen ihan tuolla jäällä, että siellä on laatupelaajia vähän joka maasta ja joka seurasta vastassa sitten? On se, ja totta kai hienoa, että on niin kuin vähän monen tyylisiä joukkoja, että se on myös hienoa tässä CHL, että näkee vähän toisen tyyppisiä. Että me on pelattu paljon tsekkiä vasten, niillä on aika semmoista vauhdikasta pelejä sitten taas jossain toisen tyyppistä, että se on kyllä ihan hienoa nähdä niitä muitakin joukkoja. Syntyi vaikutelma, että JYPissä voittavassa organisaatiossa ei puhuta niinkään pelikirjoista, vaan täällä puhutaan ihmisistä.